Joo. Rami, älä mene siihen. Ei, ei kun Se oli sun ihan pitää paska. antaa noitten muitten harjoitella. Sä osaat jo. Ghostbusters. Ouch. Furniture arrangement and relocation technician. Fart. Sitten oikeaan hommaan. Sertifioituja fartteja. No niin. Henksi oli nyt tietysti on ratissa. Ei kun mä jäin sinne, kato. Kuka sajaa? Niin, muuttu paikalle. Mä pystyn ajamaan. Mihin meidän piti mennä? Hyvät liikennesäännöt. Oli show, okei. Okay. No niin, kukahan ihmisparka on meidät tilannut muuttava? Mehän ollaan mahtavia muuttajia. Mahtavia muuttajia. Elämässä ei ole mitään muuta kuin muuttoa. Meillä on asenne kohdillaan ja one bedroom house. Kaikki venyttelee tässä valmiina. What could go wrong? No niin, this is a dream come true. I can't wait to get started with this backbreaking labor. Ja menoks. Jee. Yeah. Eli kaikki noin, mikä tuolla vähän kiiltää, niin pitää viedä. Ei haittaa, jos vähän jotain hajoo. Ei. Kyllä silleen. Okei. Silleen Mä tuun auttaa. Yes. Edän tästä ovesta. Kääntä. Oi, nyt nää tippuu. Tuleeko joku auttaa tämän sohvan kanssa? Joo, mä. Heitetäänkö tästä? Joo. Tää tarvis kaveri. Mä tuun auttaa. Käänpän ikkunat vaan hajalle, että saadaan joo kamat. Joo, tää menee. Tää lievästi eskaloituu. Joo, mutta kato, meitä on vaan käsketty, että nämä tavarat pitää muuttaa, mutta ei ole spesifioitu, että mitä vähän tälle niinku talolle käy. Vähän niin kuin lentokoneesta kattaa, kun ne viskoo niitä matkalaukkuja. Suunnilleen sama juttu. Joo. Joskus katoin silleen niinku silleen, kun ne niin kuin oikein silleen heitteli niitä, siis tuntuu, että ne niin kuin tarkoituksella niin kuin vaan niin kuin heittelee niitä, että ne on niin kyllästynyt työhönsä, että se pitää purkaa matkaa. Mahtuuko tämä? Heitetään se tästä ikkunasta. Noin. Ups. Auttaako joku heittää tämän tuonne vielä tuonne pinon päälle? Pysyykö se? Pysy. Yes. Yes. Nice. Ja taas jo mä jäin out. Joo. What a great workout. Joo, ei sitä. I broke a chair. Ei tänne välttämättä tarvi niinku päästä tonne kyytiin, että sillä ei ole mitään väliä, että onko, ollaanko me siellä kyydissä vai ei. Bonus objective unlocked. Break the windows. Bring the flamingos. Yes. Mä toin flamingot. Hyvä. You see them too, don't you? The curve in their beaks. It hides something. Something insidious. You mean flamingos? Olit tilanteen tasalla. Joo, kyllä. Aivan. Missing chair. If found, please contact Smooth Moves. Pro mover tip. One word. Pivot.
Näiden pomo on pahvilaatikko. Go, go, go! Kaikkia esineitä tosiaan ei tarvi, vaan ainoastaan ne, mikä pälkkyy. Ottaako joku sen kanssa? Joo. Vähän peruutetaan. Tää on niin superrealistinen, siis tulee tosielämään muuttamisista. Niin kuin. Heitetäänkö tää tästä ikkunasta? Tulee paljon muistoja mieleen. Väärin. Tämä on hirveä kasa muuten pepperoni-pizzalaatikoita. Joo. Oi, ei osu. Ei onnistu. Uudesta. Pitää olla tota... Näin. Tätä voidaan heittää. Tai no, silleen eri puolella. Vastakkaisilla puolella. Ei! Miten se ei osunut? Ai niin, täällä on yksi ikkuna vielä hajottaa. Tärkein. Tämä on myöskin puutarhatonttu. Tämä ei nyt jotenkin... Tämä arkku on nyt vaikea. Muistatko puutarhatontut Half-Lifeista? Joo, joo, tuli itse asiassa just äsken mieleen kanssa. Joo, kyllä. Päällistettiin kaverinkin täältä. Katos! Täällä olisi tota, tämmönen sohva, jos joku haluaa tulla raahaa. No mä voin. No. Joo. Mä joo. Voin. Joo, mä. Ah, joo. No. Mä tässä vien palavaa grilliä juuri. Ups. Koitetaan heittää tää. Ota telkkari. Oho. Oi, oi. No, laitetaan toi viimeisenä. Varokaa vihaista kilpparia. Ai niin, joo. Miksi se on vihan? Mä en tiedä. Se on joku tommonen turkki. Se ei ole saanut pizzaa tarpeeksi. Joo, varmaan. Niin joo, totta. Pepperoni pizzaa. Saiskohan sen mikä? Muutettua sen kilpparinkin? Niin, se varmaan voisi. Tule kilpikonna. Missä se on? Se on täällä mulla nyt. Katsotaan, pysyykö se tuo. Ettei lemmikki jää muutosta pois. Mikäs? Ei, se on oikeasti turtlesi. Niin no. Se Rafaelhan oli, joka pepperonipizzasta tykkäsi turtlesissa. Onko tämä sen talo? On. Siis sillä on punainen toi pandanna, niin sen tunnistaa siitä. Joo. Tämä on turtlestalo. Tarvitsetko apua sen jääkaapin kanssa? Joo. Mä voin olla. Se on sitä pöytäkin. Joo. Kaksin tää menee aika paljon nopeaa. Oi, oi, meni vähän yli. Irtosote. Tää täytyy tota heittää uudestaan. Heittäkää ne sinne kasan päin. Joo, meidän täytyy heittää. Joo. Tuun auttaan. No. Eli... Siitä jäi ne vielä kyydistä, niin okay, otetaan nyt noi isot. Joo, tänne... toi... Mitä? Oh, controller disconnect. Ei ole minä, mä oon... Häh? Siinien. Menikö virrat? Onko sulla batteri? Ai, säpä käytät pian battereita. Joo. Tämän takia minä en käytä batterillisia ohjaimia ja hiiriä, koska ne loppuu aina niin kuin väärässä tilanteessa. Kyllä. Jaa, tässä on nyt uudet patterit, mutta no, kohta toi jakso. Äkkiä. Sä voit myös viedä sen. Noin, hyvä. Yes. Yes. Hyvä. Jää muutamasta sekunnista. Se oli aika lähellä. That turtle bit me. I think that means he likes you. I like him too. Ai, toi on kyllä. Nyt tommoset huonoja neuvoja annetaan nyt. Okei, pitääkö sun liittyä uudestaan peliin?
Niin, se on ihan mielenkiintoista, miten mä liityn tähän nyt. Onko se isoimmat esineet ensiksi? No se on tietysti se fiksu tapa, mutta sitten... Ollaanko me fiksuja? No, the client said not to break their things. Okei, tässä on varmaan bonustehtävä se, että älä riko asioita. We'll be careful. Just kidding, they paid for moving insurance. That's all you want. No niin. Tästä okay. Tästä ikkunasta sisään vaan. No niin, joo, sama ajatus. Tästä ensin. Tää sänky. Heitetään ulos. Täällä on kulma tuohon vaan. Apua, paina väärä. Noin. Mitäs isoja täällä on vielä? Kulmasoova, joo. Divaanit on, nää Tetris-palikat on pahimpia kyllä. Tää on just tällä kulma nyt väärään suuntaan. Että... Niin. No ei sehän, että olisi ovi vähän. Se ovi nyt estää. Niin. Oi ei. Oota, mä otan tätä takaakin. Noin. No niin, Tetris-palikka liikkuu. Kyllähän ne jotenkin joku on saanut tänne ovi sisäänkin. Ne on ehkä koottu sisällä. Niin. Mm. Aa. Heitetäänkö se ikkunasta? Joo. Yes. Joo, kaikki näyttää olevan kyllä aika lailla isoja. Jossain voi olla vielä tuolla jossain takana. Joo, täällä on heitää ruokapöytä. Joo. Tän voi hyvin heittää tästä ikkunasta. Heitettiin vaan itsemme. No. No, kyllä se menee. Noin. No, pino päälle vaan. Joo. Oh. Ei. Ei! Heitetään timppa tää vaan tuosta ikkunasta. Okei. Okay. Mikäs tässä on? Oh, se lähti. No, se on. Mikäs sulla oli se heittonappi, niin se pitää katsoa vaan se nuoli siihen ikkunan suuntaan. Joo, mä en tiedä sitä heittonappia. Se on se, millä tähdätään. Mm. Niin, mutta näytätkö sä? Nämä on nyt eri kontrollit. Okei, katsotaan kontrollit. Älkää painako mitään. Eli toi outopilkku. Outopilkku, joo. Joo, eikö se ole tuossa shiftin yläpuolella periaatteessa? Pitäisi olla. Toivottavasti. Mielestäni kokeilin sitä. Kokeile pitää sitä pois. Mutta teidän pitää ottaa sitten sillä lailla kiinni, että te niin olette eri puolilla. Niin. Joo. Ootas. Nyt se lähtee. Joo, eli se on toi Enterin vieressä alhaalla. Joo. Eli shiftin yläpuolella. Keep it up. Okei, minuutti aikaa. Muuttakaa. Sitä ei tarvitse muuttaa. Mitä vielä puuttuu? 8 itemiä. Äkkiä. Jääkaappi. Ja täällä on lisää. Täällä on tämmönen tuoli. Ei ku... Mikä? No on tuolla tuolikin, mutta siis tää pöytä. Haluaisiko ottaa jääkaapin kanssa?
Viedään pöytää. Mm. Joo, mä tuun jääkaapille. Näytkö aika tilanne. Täällä on näitä tunneleita. Kanakin. Heitetään tää. Sit... Noin. Eiku jaa, on siinä enemmän aikaa. Huh, mä oon, että minuutti oli enää, mutta se olikin vaan, että minuutti, että saadaan toi hopea aika. Niin on. Hyvä, hyvä homma. No, jääkaappia joten pysy. Te täytyy heittää tonne. Teidän täytyy ottaa eri puolta sitäkin kiinni. Ei kanasta. Joo. Noin. Noin, just noin. Mahtavaa. Ja nämä pöydät on myös semmoisia, että ne on vähän raskaan olosia. Ne on vasta keltaisia sitten, kun ne pitäisi pysyäkin tuo. Noin. Okei, okay. Nyt on varmaan timppa saa tuon yhden tuotua. Niin... Sitten on kaikki, paitsi nämä pitää vaan viskoa tuonne sitten. Pöydän vaan viskaisi kanssa. Joo, kokeillaan. Ollaan aika lähellä. Nämä enää. No niin. Yes. Ja kanakin saatiin. That was fast. We smashed the clock. We smashed the TV too. Joo, Flippenille sanotaan sitten, että tällaiset muuttajat sitten tilaat. Kokita pitää vessataukoa. Joo. We like to move it, move it. Move it, move it. Tässä pääsee heittelemään noita tuosta tuon uimaltaan yli noita tavaroita. Mutta ne on kaikki särkyviä. Joo. Ei. Mun pitää tuossa seiskalta lopetella, mutta kuka? Heitään ainakin tää. Jees. Ottaako joku vastaan, joo, jos mä heitän? Joo. Tää tähän. Muistakaa laskea ne hellästi tonne sitten. Mä ottelen tässä, että joku ottaa kiinni. Vai voikohan nää heittää? Voi ne heittää, never mind. Noin. Sitten nois. Normaaliin tuhoamiseen. Telkkari on vähän raskas. Sitä voi varmaan heittää sillä matkalla. Sinne menen. Tää tuolikin on vähän raskaita. Joo, ne pitää ehkä tuoda ton talon kautta, mutta heitelkää vielä mitä pystytte. Joo, pienet voi heitellä, mutta täytyy siirtää. Hei Timppa, tässä on tää pöytä. Okei. Jos viedään tää. No sekin kyllä, mutta tämä pöytä. Oh, saaks ton telkkarin muuten yksin vai? Se on vähän raskas. Siis saa niinku, kun se on semmoinen vanha putkitelkkari, niin sen saa niinku tosiaan niinku raahaamalla. Yes. Tässä on näitä mutkia. Miksi ihmeessä ihmisillä on tällaisia asuntoja? Ovi lähti mukana. Muutetaan. No jos ne tarvii sitä uudessa kämpässä. Tai mitä jos nosturilla vaan heivaisi koko talon niin kuin vaan toiseen paikkaan. Mm. Hei, täällä on sohva. Niin, eikö Amerikassa on niitä siirrettäviä koteja? Kyllä. Kyllä varmaan on. No se on varmaan semmoisessa paikassa, missä on näitä tornadoja ja hurrikaaneja. Joo. Voi siirtää kodin pois tornadotieltä, niin se on tosi jees. Niin siinä on pöytä. Meneekö se pöytä yksi? Ei me. Joo, tää oli tämmönen pikkupöytä. Täällä on vielä tuolla. Oho. Ja mulla vähän nykäs. Joo, vähän nykäs. Pätkiä, joo. Täällä on vielä tuolla ja aika paljon. Että... Onkohan mun netissä jotain? Mulla on kyllä siis tuo hetkellinen. Se oli semmoinen pieni lagipiikki vaan. Joo. Mulla ainakin näytti, että yhteys hetkeksi. Joo. Niin joo. Puoleksi sekunniksi meni. Voisikohan tän heittää tosta yli? Jos on kaksi henkilöä heittämässä.
Täällä on muuten jääkaappikin sitten vielä. Heitetään vaan. No, ei se, ihan. Se uppos. Okei, okay, sä tarvitsä sen tuolin kanssa? Viedään vaan täältä. Kyllä, tämä menee. Okay. Joo. Tää napaut yhtä realistisesti hidasta ton jääkaapin vieminen yksi. Joo, joo, siis kyllä näitä kaksi vietäviä voi niin kuin aloittaa yksi viemään, mutta kyllä ne, niin kuin, niin. Se on niin hidasta, että no, se pysyy siinä. Heitetään kohta. Hetkinen, missäs? Mitä kamaa vielä puuttuu? Tää on vielä sänky. Tuleeko joku auttaa? Joo. Jos Henri tulee, niin... Flip. Mä veden kautta? Ei se osaa uida. Tässä voi... Mitä eikö osaa uida? Joo, tässä voi kuollakin. Okei, okay, se on... Nää kaksi asiaa puuttuu siitä. Meidän täytyy heitellä näitä näin. Timppa tuonne kyytiin. Tää ovi on meidän tiellä. No. Miksei tää tuu? Meidän täytyy ottaa noin, sivustakin jes. Noin. Vasemmalle noin. Ops. Mun vika. Okei, okay, sit heitetään. Noin. Sinne. Okei, okay, kaksi itemiä vielä. Tässä kolme. Tulee takaisin. Tuolla on vielä yksi joku. Puuttuu. Kaukana. Me käydään hakemaan se puuttuva. Noin. Nyt se lensi. Okei, okay, se on mukana. Yes. Sä kokkisodassakin voi kuolla. Joo. Siinä on niin hazardia paikkoja. Jos joku näyttäisi sitä nappia, että onko täällä vielä jotain. Tämä on viimeinen. Noin. Nice. Ja mä voisin piipahtaa nopeasti vessassa. Next time we should build a pool with cello, then we could walk across. Eat my way out. Sinimäinen kommentti. Joo, yeah, varmaan. Keep everything dry. Jump over the pool. Ah, se on mahdollista. Mä kans mietin, miten se on mahdollista. On tarpeeksi vauhtia. Timppa on varmaan vielä vessassa. Joo. Me voidaan jo niinku laittaa tää siihen hollille. Ramon. Jerry's apartment. Toi oli muistaakseni aikamoinen. Joo, ja tää taitaa olla nyt mulle tältä illalta vikaa. Smooth moves in 10 minutes or less. Missing Jerry found, please contact smooth moves. We like to move it. Arvasi. Send faxes to 555, our real fax number. You'll have nothing to lose except all your stuff. We are going to carry that weight. Customer complaints. No. We'll move most of your stuff mostly intact most of the time. Kyllä meillä palvelu pelaa. The pony boss is funniest. He do a stand up. Okei, niin tässä on kaksi kerrosta. Roll out. Ja tässä piti yläkerrasta heitellä. Mä menen ottaa vastaan. Ottakaa vastaan näitä särkyviä varsinkin. Joo. Tai siis ei noilla muilla väliä olekaan. Tässä. Eiku, apua. Väärä nappi.
Ups. Joo. Se ei mennyt rikki. Se ei mennyt rikki. Kävi sängyllä. Joo. Okei. Ottakaa. Miten nois tää? Hettekää pöytä, niin siirretään. Täällä on paljon näitä hajoavia vielä. Nää voi myöskin viedä näin. Täältä tulee... Ups! Miten olisi tää no. Sohva? Ah, nyt tulee sohva. No sitä mä en ota vastaan kyllä. Mutta täällä tulee tämmönen särkyvä. Ah, niin. Oi, täytyy olla vähän ylempänä täällä. Täällä on vaikka kuinka paljon tätä särkyvää. Joo, tänne vaan. Mä otan kupin. Yes. Double feature. Hienosti menee. Kyllä. Täältä tulee vielä särkyvää. Joo. Kestää. Lensi vähän yli. Kaksi miestä ottavaa me vastaan kumpikin pissaan. Joo. Pitää olla tässä niinku... Joo, se pitää jotenkin tässä niinku ton valokeilan niinku sinne päässä. Se täytyy aika tarkkaan tähdätä näköjään, joo. Olisiko tää nopeampaa vaan juosta viemässä näitä? Ehkä. Hei, täältäkin voi heittää. Aa, niin. Täältä tulee. Yes, viimeinkin. Hyviä koppeja. Tämä. Ah, niin te tarvitte, että... No ei saa tätä. Kaksistaan, niin... Niin, toi on kaksistaan. Getting close. Ai, niin se on vielä... Tää tarvii kaksistaan heittää. Joo, toi täytyy senkö kanssa siitä kaksistaan. Ups. Heitetään. Oi. Tarttuuko täältä vielä jotain mukaan tämä? Jääkaappi vielä. Jääkaappi on kakkosessa jo. Ja pöytä. Heitetään. Noin. Tuleeko joku auttaa jääkaapin kanssa? Sitten kaksi saatte. Noin. Jääkaappi vaan yläkerrasta. Siinä vaan. No. Sitten tää pöytä. Sitä ei tarvi. Tuo jääkaappi on viimeinen. Nyt vaan tungetaan se. Yes. No. Yes. Ai te muutitte roskiksenkin. No, mä ajattelin, että ne tarvii sitäkin. But you're not sick, just hurt, and we don't have hurt days, or sick days. Turvallista matkaa. Joo, joku alushousu tielle. Joo. Nämä on vähän ylimalkaisia nämä muuttajat. Joo, pieniä yksityiskohtia. Kiva pöytä päästä.